9. Näin ratkesi yleisen taaliajousiluokan hopea ja kulta. Eli kultaa 2015 Tapanila-erän Mikko Juutilainen. Onnea Jere Laine, Tornion jousiampujat, hopeaa 2015 ja tosiaan kullan tänään vei Mikko Juutilainen Tapanilan erä. Kilpailu jatkuu nyt. Yhdeksän. Kuusi. Yhdeksän. Kuusi. Odotetaan vielä nuo lopulliset pisteet, niin saan nekin kerrottaa nopeasti. Se oli se ainoa huono, että se ilmestyy myöhemmin. Eli Tiina Kärkäisellä 128 pistettä ja Tuula Ketelällä 118 pistettä. Onnea vielä!